ensimmäinen väittämä kuuluu näin. Tunne osallisuudesta on yhtä merkityksellistä nuoren niin verkossa kuin sen ulkopuolellakin, eli NS-reaalin maailmassa. Mitä mieltä olette? Sulla on mikki siinä. Mä sanoisin, että se on jopa merkityksellisempää verkossa. Ihan vaan sen takia, että siinä on kattava vertaispiiri ympärillä. Se porukka on yleisönä, josta oikeasti välittää, jonka mielipiteistä välittää. Reaalimaailmassa siinä on kaikenlaisia perheitä ja instituutioita, muita tämmöisiä, joista ei loppujen lopuksi välitä lähellekään niin paljon. Miten sun mielestä, jos haluat vielä jatkaa vastausta, niin miten se nuorten osallisuuden tunne, miten se voi havaita verkossa? Aktiivisuus, epämuodollisuus, spontaanius. Okay. Mennään tunteella, mikä on monesti netin ongelma. Mennään tunteella. Mutta se on juuri aktiivisuutta ja se on osallisuutta. Silloin välittää oikeasti siitä aiheesta. Haluatko joku muu vielä kommentoida tätä väittämää? Joo. Kiitos. Mä olisin kyllä sitä mieltä, että se on paljon enemmän yksilökeskeisempää kuin se, että me vaan luokiteltaisiin, että se osallisuuskokemus on suurempi jossain paikassa kuin toisessa kaikille nuorille, koska se, että jokainen kokee sen aivan niin kuin tavallaan omalla tavallaan. Esimerkiksi kun mun osallisuus on rakentunut siitä reaaliajan osallisuudesta ja siitä, että mä oon ollut itse käytännössä ottaa, niin kuin, tai siis tekemässä verkon ulkopuolella niitä asioita, niin mulla taas se ei ole todellakaan yhtä vahvaa siellä verkossa, vaikka siellä on ne samanhenkiset ihmiset periaatteessa kootummin yhdessä, mutta ne voi olla myös niin kuin reaaliajassa kootusti yhdessä. Et mä uskoisin, että se on niin yksilöllistä. Ja sen takia osallisuus on mun mielestä muutenkin tosi hankala aihealue, että miten me tavallaan pystyttäisiin tarjoamaan kaikille jotain sellaista, että ne oikeasti tuntisi osallistuvansa tai kuuluvansa johonkin. Että se niin kuin skaala on niin laaja, koska me ihmiset ollaan niin erilaisia, niin se on tosi monimutkainen kokonaisuus. Okei. Olisiko sulla näkemystä siihen, että miten nimenomaan verkossa tämä osallisuuden tunnetta voitaisiin vahvistaa? No, tuolla nyt tuli se tiedonpuute esiin. Se on yksi semmoinen, että ei yksinkertaisesti vaan tiedetä, mutta mun mielestä semmoisten niin kuin oikeiden välineiden ja työkalujen löytäminen. Meillä on niin paljon hyvää teknologiaa Suomessa ja sitä kehittämistyötä tehdään koko ajan, mutta me ei hyödynnetä tavallaan niitä kaikista uusimpia juttuja. Esimerkiksi jos mietitään koulujen osallisuutta, niin koulussa verkkoympäristöjen kehittämisellä pystyttäisiin tekemään valtavasti paljon lisää senkin asia eteen. Ja saatiin sitten koko kunnan tasolla. Et mun mielestä semmoisten selkeiden, yksinkertaisten ja helposti käytettävien välineiden avulla me pystyttäisiin lisäämään sitä osallisuutta verkossa. Koska tällä hetkellä ne verkkopalvelut, mitä meillä ainakin Jyväskylässä on, niin ne on niin monimutkaisia ja raskaita koneistoja, että niihin ei halua tarttua. Että se olisi tavallaan semmoinen, mitä mä mietin, niin vähän semmoinen niin kuin kahvilatyyppinen, että sä voit käydä siellä kerran, sun ei tarvitse mennä sinne uudestaan, mutta sä voit jäädä sinne, jos sä haluut, ja mennä uudestaan, jos sä haluut. Et vähän pääsis testailemaan sitä, että onko se niinku sit mun juttu vai ei. Okei, kiitoksia. Onko joku muu kommentti? Ja sitten se, että osallisuusverkossa on tavallaan paljon helpompaa kuin reaalimaailmassa, tai jopa liian helppoa. Että se on helppo klikata, että mä tykkään jostain asiasta, tai jos tavallaan se on paljon helpompi antaa se mielipide kuin reaalimaailmassa. Ja tässä oli jotain aikaa sitten, yritettiin järjestää sitä mielenosoitusta eduskunnan eteen, johon verkon kautta osallistui niin kuin paljon ihmisiä, ja sitten se jäi pannuhuoluksi, että sinne tuli tyyliin 12 ihmistä oikeasti paikalla. Että tavallaan se on niin paljon helpompaa ja yksinkertaisempaa niin kuin osallistua verkon kautta ja antaa mielipide asiasta. Ja se on tavallaan sitten siinä. Mm.
Joo, tosiaan, mä olen näiden herrojen kanssa samaa mieltä siitä, että kyllä se niin kuin on merkityksellinen asia sen verkossa osallistuminen. Siellä tosiaan tunnetilat tulee ehkä helpommin tuoda esiä tunnetiloja siellä verkossa. Se on siellä helppo vaikuttaa, mutta se jos koekkaan saa vaikuttamisen tunnetta loppujen lopuksi, koet, että yrität vaikuttaa, mutta se et saa vaikutettua, niin se niin kuin negatiivisen tunnetilojen esiin tuominen on myöskin paljon helpompaa ja matalammalla kynnyksellä, että ehkä verkossa useimmiten huomaa sen, jos ei tunne kokevasta osallisuutta, kun se jos tuntee, koska monet pääsee kuitenkin helposti vaikuttamaan verkossa, mutta se ei ehkä aiheuta niin suuria tunnetiloja se, että pääsee vaikuttamaan, se on sen verran helppoa, mutta se, että jos tunteet ei pääse siellä vaikuttamaan, aiheuttaa paljon suurempia tunnetiloja, koska yleisesti ottaen verkossa on helppo negatiivisia tunnetiloja tuoda paljon helpommin esiin kuin, niin kuin reaalimaailmassa ehkäpä. Niin se, että se on ehkä näkyvämpää se niin kuin reaktio siihen, jos ei tunne sitten kuitenkaan, se oma mielipide vaikuttaa siellä verkossa millään lailla, että se on ehkä semmoinen haaste tuossa noin niin kuin verkkomaailmassa ylipäätänsä se, että negatiiviset tunnetilat on siellä helpompi tuoda esiin kuin reaalimaailmassa. Mä kanssa mietin sitä, että hukkuuko myös sitten usein se mielipide sinne verkkoon. Että sitten jos ajattelee taas kaupunkiorganisaation näkökulmasta, että miten ne asiat lähtee sieltä etenemään. Että miten sitten esimerkiksi niin kuin kaupungin virkamiehet niin kuin tarttuu niihin. Että jotenkin, että sitten sillä mielipiteellä olisi myös se niin kuin vaikutus niihin asioihin. Ja täytyy myöntää tietysti näin kaupungin virkamiehenä, niin haaste on just se, että miten myös me aikuiset opitaan niin kuin tavallaan käyttämään niitä ympäristöjä, poimimaan sieltä niitä asioita. Että tällä hetkellä jotenkin meillä ei ole sitä osaamista ja välineitä siihen, että me niin kuin nostettaisiin sieltä niitä mielipiteitä esiin ja vietäisiin niitä eteenpäin. Ihan nopeana kommenttina tuohon kaupunkiin tai kuntaorganisaatioasiaan, niin musta kans tuntuu vähän siltä, että niitä asioita tavallaan, mitä siellä verkossa on, niin niitä ei hyödynnetä. Ja että se vähän niin kuin ikään kuin välillä jopa vähätellään sitä, mitä siellä on. Että se hukkuu tällä hetkellä, jos mietitään sitä, niin kuin, jos ajatellaan kuntatason toimintaa, että verkossa tavallaan on porukka, ketkä haluaisi vaikuttaa johonkin vaikka kunnan palveluun mahdollisesti, ja ne kerää vaikka jotain nimiä jonnekin tai mitä tahansa, niin se jotenkin sitä ei osata arvostaa tällä hetkellä, koska se taas johtuu siitä, että meidän kuntakenttä on niin vanha-aikainen edelleen ja byrokraattinen, niin tavallaan me ei olla tuotu sitä verkkoympäristöä sinne kuntaan. Ja mä en tiedä yhtään kuntaa Suomessa, joka olisi periaatteessa niin kuin semmoinen tosi vahva verkkoympäristökunta, joka hyödyntäisi sitä siinä omassa hallinnossa ja niiden palveluiden järjestämisessä. Et siinä on myös semmoista niin kuin asenneongelmaa myös tällä hetkellä. Ehkä vähän vielä haluaisin jatkaa tästä kuntaorganisaatiosta suhteessa tuohon verkkopalveluun, että itse olen ainakin huomannut sen, että jos pyytää nuorten mielipiteitä vaikka verkon kautta, niin monesti sitten kuntaorganisaatio on kuitenkin niin hidas siinä byrokratiassaan, että se vastaus pitäisi saada siihen aika nopeasti, ja se ainakin se joku välitön reaktio pitäisi tapahtua tosi nopeasti. Ja sitten kuitenkin niin kuin tälleen virkamiehen näkökulmasta, niin monesti voi olla, että sen todellisen vastauksen löytäminen tai se asian eteenpäin vieminen esimerkiksi Helsingin kokoisessa kaupungissa niin on aika hidas prosessi. Et tässä mun mielestä on semmoinen kehittämisen paikka, että miten saadaan sitä niin kuin välitöntä nopeata reagointia myös sinne niin kuin sille nuorelle päin, kun niitä asioita pyydetään keskustelemaan tai mielipiteitä pyydetään verkon kautta. Tuohon mitä Heini sanoi, niin on helppo jatkaa, koska niin kun itse katselee tätä nimenomaan kunnan puolelta ja sitten miettii, että mikä tässä mättää niin sanotusti, niin se johtuu muun muassa just tosiaan niistä teknisistä esteistä, sitten toisaalta siitä, että verkon kehittyminen on ollut niin valtavan nopea, että kuntapuoli ei ole ollenkaan ehtinyt mukaan vastaamaan, niin kuin ei teknisesti eikä sitten työntekijöiden osaamisen, joka on suurin pulma ehkä, se työntekijöiden osaamisen. Ja sitten toisaalta siellä on vielä myös vanhaa asennetta hirveän paljon, jota me yritetään niin kuin, myös niin kuin tavallaan verken tehtävä on myös tuoda sitä tietoa ihan tietona, että se asenneilmapiiri muuttuisi. No mä käytän sitten tilaisuutta tässä, kun mä tykkään tuosta sanasta, tuosta tunneosallisuudesta jotenkin, ja mä itse mietin sitä, että mistä sellainen tunne sitten niin kuin syntyy, niin musta sen yksi niin kuin
vahva niin kuin taustatekijä siinä on se luottamus, eli pitäisi voida niin kuin luottaa, jotta sellainen tunne pääsee syntymään. Ja tässä tuli minusta aika hyviä näitä jo, että mistä se luottamus sitten niin kuin syntyy, että kauhean hidas ja kankea homma ei synnytä kauhean vahvasti luottamusta, että mun mielestä, mutta muutenkin voitaisiin miettiä niin kuin enemmän sitä, että millä me luodaan sitä osallisuuden tunnetta ja sitä, että se on niin kuin, me ollaan luottamuksen arvoisia, se palvelu on luotettava tai se toiminta niin kuin ihan nuorten kesken taikka sitten suhteessa niin kuin kuntapalveluihin. Okei, mennäänkö sitten eteenpäin? Eli toinen väittämä kuuluisi näin, että verkon hyödyntäminen on tänä päivänä välttämätöntä nuorten osallisuuden tukemisessa. Onko mielipiteitä aiheeseen? Täällä olisi. Tämä on nyt hyvin kulunut lausahdus, mutta toistan sen kuitenkin, että kyllähän aikuisten pitäisi mennä sinne, missä nuoret ovat. Ja kuitenkin nuoret ovat verkossa, niin jotenkin mun mielestä me ei voida niin kuin välttää sitä. Että kyllä niin kuin ehdottomasti verkko on yksi osallistumisen kanava. Verkko on se tapa, millä saa kaiken muun toiminnan aikaan nykyään oikeastaan. Että jos haluaa tiedottaa jostakin, niin verkossa se tapahtuu. Joo, välttämätön on ehkä aika kova ilmaisu, mutta jos mä näen, että jos halutaan tehdä toimivasti saada onnistuneesti tuloksia aikaa, niin kyllä silloin on jokseenkin välttämätöntä. Toki varmasti osallistumista saadaan nuorilta ilman verkkoakin, on siitäkin hyviä kokemuksia, mutta jos se halutaan oikein tehokkaaksi ja toimivaksi, niin kyllä mä uskon, että verkko on silloin lähes tulkoon välttämätön väline siinä niin kuin nimenomaan tukemaan sitä muutakin osallisuustoimintaa, ei välttämättä ainoana keinona siinä. Tähän väliin voisin sanoa, että yksi lisäkysymys mulla on tämä, että jos se on välttämätöntä, niin onko tilanteita, jolloin se ei ole välttämätöntä? No, tähän juurikin voi vastata sitten siinä mielessä, että jos se ei ole luotettavaa tai laadukasta, eli toki meidän pitää sitten, kun menemme sinne, niin myös kantaa vastuumme siitä, että tarjoamme nuorille sellaista, joka johtaa sitten myöskin johonimmissa, että se on niin kuin toiminnan tarkoituksen mukaista. No, välttämätöntä mä sanoin, että ei, koska niin kuin säkin sanoit, että se on niin yksilöllistä, että jotkut nuoret ei välttämättä käytä nettiä, kaikille ei ole Facebookia. Et joillekin se kokemuksen halu niin kuin tuntea osallistumisen, niin se ei voi tapahtua verkossa. Et joillekin se on vaan se, että ne kokee ainoastaan sen jossain niin kuin ryhmässä. Et sen takia se ei ole mun mielestä yhtään välttämätöntä, että jos menee verkkoon, niin sit se vaan niin kuin mahdollistaa sen niin kuin enemmän nuorille, sille niin kuin isommalle niin kuin ryhmälle. Et sit sitä osallistumista on niin kuin kaikille, miten ne tykkää. Se on niin kuin tuossa alussakin tuli esiin, niin tärkeintä just, että me pystytään luomaan nuorille mahdollisimman paljon niitä erilaisia vaikuttamisen ja osallistumisen mahdollisuuksia, jolloin me tarvitaan useita kanavia ja välineitä ja verkko siellä sitten yhtenä joukossa. Kuudes rinkihän toimii tällaisella peliryhmäpohjalla, eli on käytännössä kaveriporukoita tai joitakin organisoijia, jotka pyörittää tämmöisiä peliryhmiä. Ja käytännössä nämä peliryhmätkin organisoituu keskenään, tai niin kuin ryhminä ryhmääntyy verkon kautta. Sitä ei vaan enää huomaa, että se tapahtuu näin, koska se on vaan se tapa, millä ihmiset tekee asiat nykyään. Riippumatta oikeastaan iästä, että se 40 vuoden ikähaarukka, mikä meillä on, niin kyllä se verkon kautta tapahtuu. Mutta se, niin kun, se, mitä tässä just kaipaisi ennen kaikkea, olisi se, että varsinkin meille, että pääsisi hyödyntämään sitä sillä makrotasolla enemmän, että ryhmien välille saataisiin vähän toimintaa.
No, mun mielestä siis tavallaan se, siis välttämätöntä on tosi tommonen tiukka ilmaisu, mutta se, että et verkko kuitenkin nykypäivänä kokoaa kuitenkin niin paljon asioita, että et sitä kautta me voidaan myös levittää tietoa niistä reaaliajan mahdollisuuksista, mitä siellä on siellä kunnassa niille nuorille, että tavallaan sen hyödyntäminen ja kehittäminen, koska se, että et, kun on jo sanottu, että ne nuoret on siellä verkossa, niin meillä on poliisitkin lähtenyt mukaan sinne, että et ollaan siellä, missä ne on ja mistä ne saa sitä apua sitten niin kuin semmoisella matalan kynnyksen tavalla. Että kyllä se silleen, niin kuin uudet toimintaympäristöt, kyllähän meillä jossain vaiheessa Suomen koululaitoksiin tuli se, että meidän on välttämätöntä järjestää erityisopetusta, että et sitä tarvitseville nuorille ja lapsille, ketä siellä perusopetuksessa on. Et mä tietyllä tapaa näen, että tässä on vähän sitä niin kuin tietyllä tapaa samaa, että meidän ihmiset on niin erilaisia, meidän nuoret on niin erilaisia, että se niin kuin joku semmoinen luonteva paikka itselle osallistua. Ja kyllä se verkko aika vahva on nykypäivänä, että kyllä sitä kautta tavoittaa ison osan sitä ikäryhmää. Mutta ei se siltikään poista ainakaan multa sitä kohtaamista, mikä sitten on vähän sitten semmoinen kaksipiippunen juttu, että minkälaista yhteiskuntaa me kasvatetaan, jos me mennään siihen, että me ollaan vaan verkossa ja siitä jää se kohtaaminen pois kokonaan. Joo, mä vastaan nyt suoraan tuohon lisäkysymykseen, mikä sä äsken esitit, eli milloin se ei välttämättä ole, tai milloin se ei ole välttämätöntä. Se on tietysti paljon kiinni siitä, mitä kohderyhmää haetaan. Jos haetaan nimenomaan pientä, tiivistä ryhmää, mikä halutaan tiettyyn asiaan vaikuttamaan. Esimerkiksi puhutaan koulumaailmassa koulun asiaan tai nuorisotilan asioihin, niin totta kai silloin se ei ole välttämätöntä, koska se kohderyhmä on helposti saatavilla myöskin reaalimaailmassa paikalle, ja se on semmoinen ryhmä, joka muutenkin käyttää ne tiloja. Mutta jos ruvetaan puhumaan laajemmasti, jos kaupunkitasolla tai aluetasolla tai jopa valtakunnallisella tasolla, niin ison määrän saaminen paikalle reaalimaailmaan vaikuttamaan niin on huomattavasti hankalempaa, että silloin verkko on enemmän ja enemmän välttämätön, mitä isompia massoja tai mitä laajemmalta alueelta niitä massoja yritetään tavoittaa ja saada vaikuttamaan, silloin se on enemmän ja enemmän vaan välttämätön tuo verkko, koska se on vaan realiteetti, ettei niin kuin vaikuttamaan ihmisiä on helppo saada, jos puhutaan, että se on pitemmän matkan päässä tai isompaa tapahtumaa, niin se ei ole niin helppoa silloin, kun puhutaan pienestä paikallistason vaikuttamisesta. Siirrytäänkö sitten eteenpäin? Joo. Elikkä kolmas väittämä. Nuorten osallistumista voidaan tukea verkossa samalla menetelmillä periaatteella kuin reaalimaailmassakin. Tervetuloa. Tähän kannattaa, Margaret, haluatko esittäytyä ensin kaikille? Pieni hetki. Terve vaan kaikki. Päällä, onko? On tästä kuullut. Okei. Okay. Niin, mä oon siis Senni Raunio, Suomen nuorisovaltuuston liiton puheenjohtaja. Ja tosiaan vähän myöhässä, mun koko aamu on ollut yhtä juoksentelua ja säätöä. Että mutta olette ilmeisesti päässeet ihan hyvin vauhtiin täällä. Ei tässä muuta. Kiva, kun pääsit. Tervetuloa. Joo. Eli me mennään siinä, että me viritellään tällä hetkellä keskustelua kuuden eri väittämän avulla, jotka liittyy siis verkkoon ja osallisuuteen. Eli kolmas väittämä kuuluu näin, että nuorten osallisuutta voidaan tukea verkossa samalla menetelmillä ja periaatteella kuin reaalimaailmassakin. Pitääkö paikkansa? Kyllä varmasti siinä ihan samat säännöt pätee hirveän pitkälle, mutta ehkä siinä sitten on se, että verkko tietyllä tavalla kuitenkin edellyttää joitakin asioita ja ne on otettava huomioon. Mun mielestä esimerkiksi tuo, että verkkoon tämä jäljen jääminen ja tämän tyyppinen asia on sellainen, että se pitää aina muistaa näissä yhteyksissä. Joo, kyllä pääosin näin, mutta toki verkossa on se ero, että siellä monesti pystyy myöskin esiintymään anonyymisti ja ilman omia kasvoja ja esittämään mielipiteitä salanimen tai nimimerkin takaa joissakin yhteyksissä. Ja reaalimaailmassa
se on huomattavasti hankalempaa esiintyä täysin nimettömänä tai kasvottomana henkilönä, että se antaa sen tietyn eron kuitenkin tähän näin, että jos niin verkossa on ehkä helpompi, jos on mahdollisuus nimettömänä esittää mielipiteitä, niin saattaa tulla joskus semmoisia mielipiteitä esiin, mitä ei reaalimaailmassa välttämättä esittäisi, ja se on tietysti sekä etu että haitta jossakin tilanteissa. Tällaisen lisäkysymyksen voisin heittää, että millaisia erityispiirteitä osallistumistoiminnalla verkossa on? Tai millaisia erilaisia menetelmiä se mahdollistaa, jotka ei olisi ehkä mahdollisia reaalimaailmassa? Tai onko jotain reaalimaailmassa käytettyjä osallistavia menetelmiä, mitä ei oikeastaan voi tuoda verkkoon? No, verkko on media. Se on välityskanava, jolloin kuka tahansa, joka on verkossa, voi milloin tahansa lähteä verkosta pois. Mikä ei ole totta sitten niin kuin reaalimaailmassa kasvatusten. Siinä on paljon vaikeampi irtaantua siitä tilanteesta, joka, jos ajattelee markkinoinnin tai henkisen tuen tai vastaavan tämmöisen niin kuin sosiaalisen tilanteen kannalta, niin se irtaantuminen on aika merkittävä seikka. Sen takia, kun mä itse koitan hommata pelaajia mun roolipeleihin, mä ensin järkään, katon verkon kautta, että kuka on missä milloinkin, ja sitten menen juttelemaan niille kasvotusten, että ne ensinnäkin näkee mun habituksen, on luottavaisempia siihen, kuka mä oon. Ei ole, koska meillähän on kaikenlaisia niin kuin, turvallisuuskäytäntöjä verkossa sen anonymiteetin takia. Ja muutenkin kaikki taitaa olla nykyään aika lailla sitä, niin kuin se konsensus olla, että kaikki näyttelee verkossa. Kaikilla on nettipersoonansa, jota ne toteuttaa, joka saattaa olla useampikin, mutta joka ei mitenkään vastaa sitä, tai on kärjistynyt muoto siitä oikeasta ihmisestä. Ja tämä on se niin kuin merkittävin ero mun mielestä, että vähintään kaksi persoonaa, riippuen siitä, onko välitön vai välillinen sosiaalinen tilanne. Okay. Kuuluuko mun oma nimikki muuten nyt, kun mä puhun? Yes. Tuossa anonyymiteetissä tuli mieleen, että onko se anonyymiys sellainen asia sitten, joka haittaa sitä osallisuutta? Eli voiko nuori osallistua osallisuustoimintaa anonyyminä? Tämä on vähän ehkä sellainen periaatteellinenkin kysymys. Onko se hyväksyttävää tai tuottaako se samalla tavalla osallisuuden kokemusta? Mun nähdäkseni ei tuota samalla tasolla osallistumisen kokemusta, mutta on se anonyymi parempi kuin ei mitään. Se tiputtaa kynnystä huomattavasti. Että vaikka näitä flame wareja sun muuta viihdettä tuolla netissä nyt sattuu, että syytellään toisia Hitleriksi, niin kyllä on sen hinnan valmis maksamaan, että tällaisia tapahtuu, mutta sentään saadaan kaiken ikäiset osallistumaan jollakin tavalla. Ehkä joku oppii jotain. No mun mielestä se ei ole este missään nimessä, anonymiteetti siinä, mutta se aiheuttaa ehkä sen, että se henkilön mielipide ei välttämättä ihan vastaa sitä, mitä se oikeasti ajattelee. Anonymiteetin takana saattaa sanoa vähän kärjistetysti asioita tai sanoa jopa asioita, mitä ei välttämättä ajattele ihan vain sen takia, että saa nostettua asiaa esille tai aiheutettua sitä, onko se konfliktia tai muuta keskustelua asian tiimoilta, että se anonymiteetin takana on ehkä helpompi sitten tuoda esiin asioita, mitä välttämättä ei muuten ehkä edes haluaisi tuoda esille. Mutta että se aiheuttaa tiettyjä hankaluuksia tuon vaikuttamistoiminnan tai osallistumistoiminnan kannalta, jos se voi tehdä anonyymisti, mutta se ei ole millään tavalla este sille. Ja pitää ehkä vaan pystyä sitten niiden, ketkä sitä lukee, niin lukemaan vähän eri tavalla, jos on mahdollisuus tehdä anonyymisti noita
mielipiteitä esittää. Mä ehkä voisin tuohon kanssa. Me varmaan tarjotaan niitä anonymiteettitilanteita noissa verkoissa kahdestakin eri syystä siitä, että se on matala kynnys sille nuorelle, mutta toisaalta sitten jossain tilanteessa varmaan, niin mä luulen, että me on mietitty sitä sen nuoren turvallisuuden kannalta, että siinäkin on kaksi näkökulmaa siihen anonymiteettiin. Oliko jollain tähän aiheeseen? Ei ole tähän kommentteja. No sitten vähän liittyen tähän samaan asiaan. Väittämä 4. Osallisen tai tämän osallistuvan nuoren tukeminen verkossa on haastavaa. Löytyy kokemuksia. Ei tarvitse olla kokemus, voi olla myös ihan tuntuma tai uskomus. Tässäkin mä ehkä nostaisin haasteena esiin sen nopean reagoinnin. Eli valitettavasti huomaa omassa työssäkin, että saattaa kulua päivä tai kaksi ennen kuin niinku tavallaan pystyy tai muistaa reagoida siihen nuoren kommenttiin. Ja silloin se voi olla jo, että se asia on mennyt ohi. Eli miten siihen pystyy sitten mahdollisimman nopeasti aina antamaan jonkunlaisen vastauksen. Joo, yksi tämmöinen lisäkysymys, joka mulla olisi tähän ollut, olikin juuri se, että vaatiiko tämä osallisen tukeminen verkossa sitten jotain erityistaitoja. Ehkä kommentoisin vielä tuota edellistä kysymystä, joo, mistä Piiakin tuossa puhuu, että sen lisäksi, että on niinku, että tietyllä tavalla haastavaa on se, että miten niinku reagoida riittävän nopeasti, mutta myös se, että miten sitten niinku tavoittaa vielä se sama porukka, mikä on ehkä ollut keskustelemassa siellä verkossa, tai miten niinku jotenkin, miten voisi varmistaa sen, että se nuori on juuri saanut sen vastauksen tai että hänelle on välittynyt se viesti, että tälle, nyt tämä hänen asia otettu vastaan ja se on käsitelty, koska voi olla, että etenkin kaupungissa sen asian käsittely on voinut viedä niin pitkän ajan, että miten me voidaan tietää, että se nuori vielä on siellä verkossa ja ehkä mahdollisesti saa sen viestin perille, mitä sitten hänelle halutaan välittää. Meiltä varmaan unohtui se lisäkysymys. Kannatko sinä uudestaan? Aa, joo. Haluatko Leena? Ei, sano vaan. Joo, okei, okay, joo. Eli lisäkysymys oli se, että mitä erityistaitoja tai välineitä tämä osallisuuden tukeminen verkossa vaatii. Oli lisäkysymys. Verkko on niin muuttuva olento, kuten tässä on jo todettu, että ei koskaan tiedetä, mikä on se uusi juttu, mikä on pinnalla milloinkin, että tunti on pitkä aika netissä. Niin jos jotain erityistaitoa haetaan, niin on käytännössä vaan siinä aallonharjalla ratsastaminen. Nettisurffaaminen sen varsinaisessa merkityksessä. Että on, ja sehän on taito, se on asiantuntemusta, sitä ei noin vaan opeteta, se täytyy opetella. Mitä se psykologit väittää, että 10 vuotta vaaditaan siihen, että on asiantuntija jossakin, että on kehittynyt refleksit siihen, että on ajatusmallit oikeanlaiset, että pystyy pikkasen ennakoimaan. Ja niin, se 10 vuoden ankara netin bootcamp. Ikävä kyllä. Ajattelin tässä, että tuossa väittämässä puhutaan osallistumisen tukemisesta, mutta sitten jos puhutaan vaikka ihan osallistumisesta, meillä varmaan kaikilla on kokemuksia siitä, että ollaan osallistuttu johonkin verkossa, niin koetteko te sen haastavana jollain tavalla sen osallistumisen vaikuttamisen verkon kautta? Kyllä koen haastavaksi, koska mä oon aivan hirvittävän laiska kirjoittaja. Kun mä kirjoitan tekstiä, niin mä tykkään tehdä siitä mahdollisimman hiottua, semmoista, että professori tykkäisi jo ensimmäisestä versiosta, mikä sitten netissä ei oikein tunnu toimivan. Ja mä en vaan onnistu siinä, että mä pystyisin kirjoittamaan hirveät määrät tekstiä tuonne linjoille.
Että mulla jo henkilökohtaisesti kyllä erittäin haastavaa. Tiedän tyyppejä, jotka niin kuin suoltaa hyvinkin tuottavaisesti, jopa ihan hyväkin tavara. Mutta kaltaisiani ihmisiä on mielestäni aika paljon. Ja osallisuus ja osallistaminen tavallaan jo reaalimaailmassa on välillä aika haastavaa, niin se, että saada nuoret innostua jostain tai jo vaikuttaa oman tavallaan jo talon asioihin, niin se on välillä vain haastavaa, niin se, että miten saada tavallaan nuoret sitten vaikuttaa sille verkkomaailmaan, sekin on tavallaan jo haastavaa, haaste sinänsä tavallaan. Yksi haaste varmaan myös siinä innostamisessa on sit se yhteisen kielen löytäminen. Eli me usein puhutaan hyvin erilaista kieltä, että me aikuisetkin käytetään paljon sellaisia termejä, mitä me ei oikein välttämättä itsekään ymmärretä. Joo, ja kyllä tässä yksi semmoinen haaste selkeästi on myöskin se, että netissä kun tehdään, niin me yleensä nähdään vaan se, mitä ne on sinne kirjoittanut, kun reaalimaailmassa pystytään kuitenkin lukemaan kehonkielestä ja ilmeistä ja paljon muusta kaikki semmoinen, että kuinka lähellä sydäntä tietty asia jollekin nuorelle esimerkiksi on. Vai sanooko se nyt vaan sanomisen tarpeesta tänään, vai sanooko se sen takia, että sä oikeasti tämä homma innostaa, sä oikeasti haluaisi lähteä tähän hommaan mukaan. Muuten verkossa me nähdään lähinnä vaan sen teksti, minkä ne suolta, eikä oikeasti välttämättä pystytä lukemaan sitä tarkasti, että mikä sen nuoren oikea niin kuin innostustilaisen asian suhteen muuten on, koska totta kai paljon helpompi on saa niin kuin lähteä työstämään asiaa semmoisen nuoren kanssa, joka oikeasti on innostunut jostain asiasta, on selkeä mielipide, vahva mielipide asiaa kohtaan muuten, niin se on helpompi lähteä myöskin sitten työstämään sitä asiaa sen kanssa eteenpäin ja luomaan keskustelua. Netissä se on ainoastaan se teksti ja siitä pitäisi pystyä lukemaan, että miten helppo tämän nuoren kanssa ehkä lähteä sitä asiaa eteenpäin, miten sitä asiaa kannattaisi lähteä viemään eteenpäin sen, tätä keskustelua viemään eteenpäin sen nuoren kanssa, että se aiheuttaa sen tietyn haasteen tähän myöskin siihen tukemisessa sen haasteen, että nähdään ainoastaan se sanallinen osuus siitä, eikä mitään muuta. Verkossa ei toimi tämmöinen perinteinen karisma. Sellaiset ihmiset, jotka tulee todella hyvin kasvatusten ihmisten kanssa toimiin, niin ei välttämättä pärjää verkossa lähellekään yhtä hyvin, koska se on lähinnä tekstiä. Ja se, mitä siellä mun nähdäkseni täytyy tehdä, on vaikuttaa coolilta, käyttääkseni mahdollisimman epämääräistä termiä, koska se on hyvin epämääräistä. Se on jonkinlainen yhdistelmä tällaista niin kuin silkkaa nokkeluutta ja niin kuin kykyä vaikuttaa nohevalta, älykkäältä, sanavalmilta ihmiseltä ja olla samaistuttavissa, että olisi samaa vertaisryhmää, koska mun nähdäkseni verkossa ei toimi hirveän hyvin auktoriteettiasema. Joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Joo, siis mä varmaan tuosta Pian kommentista jäin just pohtimaan sitä, kun sanoit just tästä yhteisestä kielestä. Että mun mielestä siihen törmätään jo pelkästään siinä, kun suunniteltiin tätä brunssia, alettiin miettiä, että osallistuminen, vaikuttaminen, osallisuus, osallistaminen, osallisuustoiminta, mitä ne lopulta tarkoittaa ja miten ne puhuttelee sitten vaikka nuoria, että niin, mitä se osallistaminen sitten lopulta niin kuin tarkoittaa, että tavallaan nämä termit on jo pelkästään tämän asian niin kuin ihan ytimessä, niin aika moninaisia, ihan vaan tämmöisenä välikommenttina. Mä olisin tuosta, verkossa ei toimi auktoriteetti, että verkossa varmaan niin kuin on hirveän tärkeää, että on oikeasti sitten myös niin kuin sanottavaa, että on sitä painavaa tekstiä, jota lähdetään niin kuin seuraamaan ja osallistumaan siihen, että se tuottaa musta ainakin niin kuin sillä lailla, että verkossa on selkeästi, jos ajattelen itseä osallistujana, niin verkossa on niin eritasoisia kanavia. Ja sitten tekisi joskus hirveästi mieli niin kuin ihan oikaista joitakin keskusteluja, jotka lähtee, mutta sitten ei näe sitä niin kuin vaivaa, koska niin kuin jotenkin turhautuu niitä lukiessaan. Okei. Olisiko vielä kommentteja tähän? Mennään sitten seuraavaan väittämään. Eikä väittämä 5. Verkossa nuoret eivät sitoudu osallistumiseen yhtä vahvasti kuin reaalimaailmassa.
Löytyykö tästä kokemuksia? Onhan se totta, että jos kasvokkain sanoo jollekin tyypille kyllä tai ei, niin on ihan vaan sen kohtaamisen takia sitoutunut. Koska jos sanoo kyllä eikä ilmanut paikalle, niin ei todennäköisesti haluaisi hirveästi nähdä tätä ihmistä uudelleen. Verkossa se on suht helposti vältettävissä sentään. Että verkko kumminkin antaa, no siellä voit saada minimaalisen vallan, mutta ilman vastuuta, koska siellä voi aina pakoilla, ainakin yrittää. Että kaikki tiedämme varmaan tarinoita sellaisista tapauksista, että ihmisiä on jäljitetty, mutta koska varmaan niin tämmöistä totalitääristä gestapo-toimintaa tässä ei olla suunnittelemassa, niin käytännössä jo ei todennäköisesti sitoudu. Paitsi mahdollisesti siinä tapauksessa, jos toiminta tapahtuu myös täysin netissä, jolloin on vertaisryhmä. Jos ajattelee vaikka jotain vovikiltaa, niin siellä se saattaa niin kuin tämmöinen joukkuehenki toimia siinä määrin, että se on hyvin vahva se osallistumisen tunne. Joo, tähän tosiaan haluaisin vielä lisätä ihan samaan teemaan, että ei ainoastaan voi sanoa, että verrata verkkoja reaalimaailmaan, vaan myöskin sitä, että tapahtuuko se vaikuttaminen jossakin tietyssä ryhmässä vai avoimesti. Et toki reaalimaailmassakin on huomattavasti niin vaikeampi saada sitoutumaan niin kuin osallistumiseen, jos tämä lähtee niin avoimesta niin kuin vaikuttamisesta, kun jos niin vaikuttaminen lähtee jostain tietystä ryhmästä, missä on tietty ryhmä paine jo asian suhteen, ja siinä lähtee jotakin asiaa ajamaan, niin silloin helpommin myöskin pitää ehkä tämmöinen henkilö mukana siinä vaikuttamisessa, osallistamisessa, että sama myöskin mun kokemuksen mukaan toimii verkossa, että jos niin se lähtee jostain tietystä porukasta, mikä esimerkiksi on samaan jonkun asian takia linkittynyt siihen, siellä lähtee sitä osallistumiseen mukaan, niin siinä ehkä pysyy helpommin mukana kuin jossakin niin kuin niin sanotusti avoimemman niin vaikuttamiskanavan kautta. Joo, kyllä tuon on ihan huomannut, että esimerkiksi kun meillä pidetään erilaisia tämmöisiä, tai meillä on yksi semmoinen toimielin, joka kokoustaa siis sekä kasvotusten että sitten tämmöisellä kokousfoorumilla, niin kyllä se on huomannut, että ennemmin nuoret tulee sinne paikan päälle kokoustamaan, ja niiden aina se toivomus on se, että niin kuin pidetään tämmöinen joku tapahtuma tai tämmöinen kokousviikonloppu, että ei sitä verkkoa niin mieluusti käytetä, että sen on huomannut, että se osallistuminen siellä on paljon vähäisempää kuin, niin kuin tämmöisissä tapaamisissa. Mietin semmoisen nuoren kannalta, joka ei tavallaan välttämättä halua olla mukana missään semmoisessa tietyssä toimijassa, mitä meillä esimerkiksi kunnissa on, tai halu kuulua semmoiseen tiettyyn ryhmään, tai halua sitoutua yhtään mihinkään siellä, että se elämä vaan sattuu olemaan semmoista, että sitä tullaan ja mennään niin kuin se yleensä nuorena on. Niin mä näen, että verkossa on se mahdollisuus, että se ei sido tavallaan yleensä ottaen ainakaan niin kuin aikaan tai paikkaan mitään, vaan se, että jos me mietitään, niin meillä on suurimmalla osalla nykyään semmoiset puhelimet, millä sä voit tehdä mitä tahansa niin kuin koko päivän periaatteessa aamusta iltaan. Oot sä koulussa, kotona, harkoissa, kaupungilla, missä tahansa. Että tavallaan kun se toimintaympäristö on niin kuin joka puolella. Ja se, että se niin kuin, kun se ei sido mihinkään semmoisen, niin kuin, että sun pitää käydä joka kuukauden ensimmäinen keskiviikko tähän ja tähän aikaan täällä. Niin tavallaan musta tuntuu, että siinä on myös se mahdollisuus siihen, että nuoret innostuisi siitä asiasta helpommin, kun siihen ei välttämättä tule semmoista pakotetta. Tai just se, että ikään kuin se pakeneminen, mistä jo puhuttiin, niin se, että jos sä et verkossa käy niin kuin sanomassa jotain tai muuta, niin siitä ei tule semmoista niin kuin reaktioa, että missä sä oot ollut. Mutta jos sä et ole jossain sovitustapaamisessa, niin siitä tulee heti semmoinen, että no niin, että missä sitä oltiin tyylisesti. Että se on ehkä, kun se on niin laaja se toimintaympäristö, niin se siltä osin ehkä sitouttaa, mutta sitten, että onko se sitoutuminen semmoista niin kuin mukana roikkumista vai onko se sitä, että se on sitä aktiivista toimintaa siellä, niin se on sitten taas ihan toinen juttu. Joo,
Mitäs Leena meidän aikataulu sanoo? Joo. Voisin heittää vielä semmoisen lisäkysymyksen tähän, että miten sitoutumista voidaan edistää verkossa? Kyllä mä oon sitä mieltä, että ne helpot kanavat ja se konkretia. Koska meillä ei ole siellä verkossa sitä konkretiaa siitä, että mitä sille tapahtuu, kun sä sanot johonkin asiaan jotain. Niin se, että me saadaan siellä niille nuorille näkyviin se, että tällä oli oikeasti jotain tarkoitusta. Se on ihan sama niin kuin kunnassa nuorisovaltuuston toiminnassa. Nuoria ei kiinnosta lähteä mukaan, kun ne ei tiedä, että mikä on se konkreettinen juttu. Se on ihan sama siinä kasvokkaisessa niin kuin kohtaamisessa kuin mitä se on niin kuin verkossa kohtaamisessa. Että nuoret vaan haluaa sitä konkretiaa, ne haluaa oikeasti jonkun syyn sille, miksi ne on tässä mukana, että ne on siinä sitten 100-prosenttisesti mukana. Joo, ja kyllähän tässä on kuitenkin iso rooli meille, jotka sitä lähdetään asiaa ajamaan. Että jos sillä ohjaajalla, joka lähtee kysymään nuorten mielestä, lähtee tekemään sitä osallisuustoimintaa sinne verkkoon, niin jos sillä on aktiivinen ote siihen hommaan, niin kyllä ne nuoretkin helpommin pysyy siinä hommassa silloin mukana ja lähtee siihen hommaan mukaan. Että jos sinne lähdetään vaan kysymys, että mitä mieltä otetaan tästä, ja sitten siihen ei vasta 3 viikkoa yhtään mitään ohjaajan toimesta, niin ei se varmaan hirveästi herätä keskustelua välttämättä nuorten kanssa keskustelua, tai ainakin se tyrehtyy tosi nopeasti sitten. Että kyllä se iso rooli on sillä taholla, joka sitä lähtee sinne viemään. Tuolla on iso haaste tavallaan just sitouttaminen just verkon kautta, koska on tavallaan niin monen asteista osallistumista. Ja verkon kautta se osallistuminen, osallisuus on helppoa. Tavallaan niin liian helppoa niin, että on tavallaan kertokäyttö osallistumista. Se on helppo laittaa joku nettiadressit, nimi ja nyt mä oon vaikuttanut jollain tavalla. Tai sitten se tavallaan saman tien unohtuu. Tai että se on helppo saman tien, kun sulla tavallaan mennä fiiliksellä, vaikuttaa nyt heti ja sitten se tunnin päästä se on saatu unohtanut sen tavallaan. Että se sitouttaminen, se on, mulla ei ole siihen vastausta, että miten sitä voidaan tavallaan kehittää. Se on tosi haastavaa. Ja mä oikeastaan vähän komppaisin teitä tuossa, että kyllä mun mielestä kanssa sen läpinäkyväksi tekeminen on aika tärkeää siinä, että vaikka se prosessi olisi pitkäkin siitä, milloin se nuori on kommentoinut tai keskustellut tai esittänyt sen mielipiteen, niin jotenkin siinä välilläkin, kun se asia sitten etenee julkishallinnon puolella, niin kuitenkin kerrottaisiin siitä, että mitä siinä tapahtuu niistä pienistäkin niin kuin askelista, että miten tämä asia on lähtenyt etenemään, mitä tässä välillä on tapahtunut. Tavallaan pidetään vähän sitä yleisöäkin niin kuin lämpimänä siinä asian suhteen. Se varmaan on yksi semmoinen aika tärkeä juttu. Tuossa tuli mun mielestä toi avoimuus, mikä mun mielestä kanssa on tärkeää, just että sama asia ehkä mitä Heini sanoi, ja sitten se, että tulee tietoa niistä vaiheista, ja se on avointa se peli. Mä jäin miettimään vaan, että miten me puhuttiin tässä vähän, että miten voidaan niin kuin jotenkin työntekijävetoisesti tukea sitä nuorten sitoutumista, mutta miten nuoret keskenään voi edistää sitä niiden keskinäisissä yhteisöissä sitä osallistumisen sitoutumista, niin onko jollain siihen jotain ideoita tai kokemusta? Kaikkea olennaista mun mielestä näissä on ihan se vertaisryhmä, varsinkin kun nuoresta puhutaan. Samaa ikäluokkaa, samat intressit, kavereita. Niitä ei halua pettää, koska sitten voi tulla sanktiota, koska jos ajattelee jotain ohjaajaa, niin on sillä periaatteessa auktoriteetti, mutta se ei ole vertaisryhmän jäsen. Ei se nyt hirveästi harmita, jos se pahoittaa mielensä. Itse asiassa saattaa olla bonus monissa tapauksissa, jos vähän saa toiselle harmia aikaan. Mutta kun se on kaveri, jos se on joku,
johon voi samaistua vaivatta. Johon samaistuu, jonka kanssa joutuu tekemään yhteistyötä ja saa itse näpeilleen, jos ei halua tämä toinen henkilö olla tekemisessä sun kanssa enää, niin se on se avain mun mielestä, että ohjaaja on, niin no se on se ohjaaja. Se pitää sen antaa sille niin kuin kulkuvälineen suunnan ja pitää sen niin kuin tiellä ja koittaa olla törmäilemättä kovin moneen kiinteään esineeseen. Mutta se varsinainen toiminta tapahtuu siellä sisällä. Ja se tapahtuu juurikin tässä vertaisryhmässä. Ja jos se seura siellä ei miellytä, niin kyllä se hyppää pois. Ohjaaja toivon mukaan sitten hidastaa siinä pysäkillä. Mieleen, että yksi semmoinen hyvin konkreettinen tapa, millä voi edistää sitoutumista, jos puhutaan vaikka jossakin verkkoyhteisöstä, esimerkiksi foorumista, on se, että tämä ryhmän ohjaaja, oli sitten nuori tai aikuinen, niin antaa tavallaan sen tilan siellä verkossa ja luvan puhua muustakin kuin asiasta. Että ei kaikki, mitä jossakin yhteisössä sanotaan, tarvitse aina olla sitä tiukkaa asiaa, vaan siellä on esimerkiksi foorumilla niin sanottu off-topic-aluekin, missä voi sitten puhua jossakin aivan muusta ja riitellä. Ja se luo myös sitä yhteisöllisyyden tunnetta. Mutta sitten, oliko vielä kommentteja tähän aiheeseen? Mennäänkö viimeiseen väittämään? Viimeiseen ei nyt ehditä, koska nyt on aika pitää pieni tauko. Eli niin. Jos mä saisin tässä ihan semmoisen yhden äärimmäisen kysymyksen heittää. Heitä vaan. Joo. Okei, tämä oli tämän viimeisen väittämän. Eli kutosen yksi lisäkysymys. Eli jos väittämä kuuluu näitä, verkossa tapahtuva osallisuustoiminta ja verkon hyödyntäminen osallisuustoimissa ovat eri asioita. Ja tästä tavallaan niin kuin semmoinen, se äärimmäinen kysymyshän on mun mielestä se, että tuleeko verkossa tapahtuvalla osallistumisella aina olla linkki reaalimaailmaan? Se voi nähdä periaatteellisena kysymyksenä, tai se voi nähdä niinkin, että pysyykö mikään toiminta yksinään elossa verkossa? No se riippuu sitten taas täysin siitä, mihin sitä toimia lähdetään. Jos osallistoiminta nimenomaan koskee asiaa, mikä nimenomaan liittyy verkkoon ja tapahtuu verkossa, niin silloin ei välttämättä tarvitse, ehkä on helpompikin, ettei ole sitä linkkiä reaalimaailmaan, mutta sitten taas hyvin, hyvin monessa muussa asiassa se, niin sitä osallistoiminnan vaikuttavuutta parantaa, että silloin se linkki sinne. Varsinkin, jos se vaikuttavuus on tarkoitus kohdistua jonkin reaalimaailman asiaa vielä, niin kuin mikä ei edes välttämättä liity verkkoon millään lailla, niin silloin on myöskin ehkä helpompi, että se jollakin tapaa linkittyy myöskin reaalimaailmaan, mutta nimenomaan jos halutaan vaikuttaa verkossa tapahtuvaan asiaan, niin voi olla jopa helpompi, että sillä ei ole linkkiä reaalimaailmaan.